Very good morning, dearest friends. Oikein hyvää huomenta, rakkaat ystävät. And warmly welcome into our Cancer Full Moon broadcast. Ja sydämellisesti tervetuloa tämän aamuiseen Ravun täydenkuun nettilähetykseen. Well, we have got a little notes that the sound has not been traveling very well. We hope that it is doing today. Toivottavasti nyt ääni kuuluu täältä paremmin. Tuli joitakin viestejä, ettei ääni oikein kunnolla olisi kantanut. So last night we had here led by Michael the pre-full moon webinar. And hopefully you were able to be there. Eli meillä oli viime yönä Michaelin vetämä täyttä kuuta valmistava webinaari ja toivottavasti teillä oli mahdollisuus olla siinä mukana. Because then you were able to go through many details and important facts about cancer. Menitte monien yksityiskohtien ja tosiasioiden läpi. Here we have the glyph of cancer. Tässä meillä on tuo ravun symboli. And when we study it, it's really interesting because we can see that there are these two circles which we can imagine they can look like a solar systems as well. Tuossa näitä nuo kaksi ympyrää, niitä voidaan pitää aurinkokuntana yhtä lailla. Because the cancer is one of those signs which were very important in the earlier system. Rapu oli yksi niistä merkeistä, joka oli hyvin tärkeä edellisessä aurinkokunnassa. And then we can imagine like these arcs are the bridges. Ja voimme nähdä, että nuo kaaret ovat ikään kuin siltoja. Coming from earlier system into this system. Tullen aikaisemmasta systeemistä tähän systeemiin. They can be the crescent moons. Ne voivat myös olla kuun sirppiä. They are indicating the bowl or chalice. Ne ilmentävät tuota maljaa. They are holding the substance. Ne ylläpitävät ainetta. And thus we have the sign Cancer, which is so very strongly related to the matter. Ja niinpä meillä on tuo rapu, joka erittäin voimakkaasti liittyy aineeseen, the substance. And the circle can be also looked as the symbol of spirit. Ja tuo ympyrä voidaan myös kuvata, että se on hengen symboli. This chalice is supposed to hold the substance of the spirit. Tuon maljan tehtävänä on ylläpitää tai kantaa hengen ainetta. But then we have this moon, which is related to the form. So the form is supposed to be holding the spirit within. Ja tuon aineen, tuo sirppi liittää siis meidät aineeseen, ja tuon aineen on määrä ylläpitää henkeä. Even though this could be very simple, but when we start to study, it is actually telling really a lot about the idea of cancer. Ja jos ajattelemme tuota symboliikkaa, niin kun tarkastamme tarkemmin, niin tuo
symboli kuvaa meille todella selkeästi, mitä tapahtuu ravussa. But then it is, in one sense, you can think that it is the shelf, mutta myös eräällä tavalla katsottuna voit nähdä, että se on kuori, and thus in Cancer we find the ability or tendency to build the shelf around oneself. Ja tuo kuori kuvaa sitä, kuinka ravussa voimme rakentaa kuorta ympärillemme. And thus it is the shelf on the mental plane, ja niinpä tuolla mentaalisella tasolla on yhtä lailla tuo kuori. Thus the cancer is building or manifesting the body, the causal body, sillä rapu manifestoi tai rakentaa kausaalikehoa. But that body, but this body, the shell, has to be broke through, mutta tuo kuori täytyy särkeä. So in fourth initiation, this shell is going to be broken, destroyed. Mutta sitten neljännessä vihkimissä tämä kuori, tämä simpukan kuori sitten tuhotaan, and thus the spirit which is there within is going to be released. So what then could be meaning these two circles of the spirit, mutta mitä tarkoittaa sitten nämä kaksi hengen ympyrää, the seeds, nämä siemenet, that is for us to be thought. One thing is that cancer is very dualistic sign. Yksi on sitä, että rapu on hyvin dualistinen merkki. But that we can contemplate within. But then also this shell has this circle, it's the pearl of through the incarnations which are going to be polished and smoothened, and then in the end it is the pearl within one's crown. Ja tuo ympyrä myös kuvaa siementä tai kiveä, joka muotoutuu tai hioutuu aikojen kuluessa sitten kauniiksi helmeksi, joka tulee kruunuun. So there are these few ideas. Also the color violet is related to cancer, and then through cancer pours the seventh ray and the third ray. The seventh is more, or the disciples are responding more to that aspect, and then the masses of humanity are responding more to the third ray aspect. Ja ravun kautta virtaa siis 3. ja 7. säde, ja oppilaat vastaavat enemmän tuohon 7. säteen aspektiin, kun taas sitten ihmiskunnan massat vastaavat tuohon 3. aspektiin, 3. säteeseen. So let us for a while contemplate about the cliff of cancer. Nyt muutaman hetken ajan pohdiskelkaamme tuota ravun symbolia.
Let us imagine and see the cliff of cancer before our eyes. Ja näkäämme ravun symboli silmiemme edessä. And reflect our own horoscope if you know that where we find cancer. Ja jos tiedämme horoskoopimme, näkäämme nyt ja virittäytykäämme rapuun, mistä huoneesta tai huoneesta rapu löytyy. Keywords for Cancer are I built the lighted house and therein dwell. Avainsanat ravulle on minä rakennan valotalon ja siellä elän. During the years we have been talking a lot what this is signifying. But let us concentrate now to the word light. Voimme monta asiaa taaskin kerran sanoa tästä, mutta keskittäytykäämme tuohon sanaan valo. Traditionally, the matter is considered dark. Perinteisesti ainetta pidetään pimeänä, but as the science has also revealed, the matter is not only dark, mutta kuten tiedekin on paljastanut, aine ei ole pelkästään vain pimeää. It is something very interesting quality or aspect of light when we think the light within the form which cancer reveals. Ravussa paljastuu valo, joka on muodossa. This is the diffused light of substance itself. Tämä on aineen itsensä hajanainen valo. The dark light or matter referred to in secret doctrine. Aineen pimeää valoa, johon viitataan salaisessa opissa. It is the light awaiting the stimulation coming from the soul light. Se on valo, joka odottaa sielun valosta tulevaa stimulaatiota. When we think about how the matter is formed, kun ajattelemme kuinka aine on muodostunut, now I am not thinking about the chemical thing or physics only, en ajattele pelkästään kemiaa tai fysiikkaa, but I am thinking about those lives from which the matter is built. Ajattelen tuota ainetta, mistä ainesosa on rakennettu, tai sitä ainesosaa, sitä elävää ainesosaa, josta aine on rakennettu. Those little lives, so they have their own type of light. Nämä pienet elämät, joista aine koostuu, heissä itsessään on määrätynlainen valo. In one sense we can think that light, dark light, is coming from the earlier solar system. Me voimme ajatella, että tuo pimeä valo tulee aikaisemmasta aurinkokunnasta. And thus, because we think that the matter is indicating and expressing the aspect of divinity which we call the mother. So that's why we very often have the mother who has the dark face.
Okkultismissa katsotaan, että aine on äiti ja sen tähden äidillä monta kertaa on nuo pimeät kasvot. Or we see the face of the night sky, taikka näemme tuon yötaivaan äidin kasvoilla tai kasvot yötaivaana. And the night sky has a lot of little lights within it. Ja tuo yötaivas, siinä on paljon pieniä valoja itsessään, the stars within, nuo tähdet, jotka ovat äidin kasvoilla. So let us trying to go a little bit deeper. What does this dark light telling for us? Menkäämme itsessämme vähän syvemmälle, että mitä tuo pimeä aine meille oikeastaan kertoo. So the light, how it is affecting, it is creating the conditions in unevolved man, human being. Tuo valo kehittymättömässä ihmisessä luo tilan, which is demonstrating how the form is controlling. Kehittymättömässä ihmisessä tuo aine kontrolloi. How can you see in yourself? Kuinka voit nähdä itsessäsi? Is that light within the form controlling you? How can you see that? Kontrolloiko tuo valo, joka on aineessa sinua? How we can define that? Kuinka voimme sen määritellä? But then, in evolved man, initiate and savior, it is developed to the states where the soul is controlling. Mutta sitten kehittyneemmässä ihmisessä, vihityssä ja pelastajassa me tulemme kohtaan, jossa sielu kontrolloi. Can you find within yourself the light of the soul? Voitko löytää itsessäsi sielun valon? How does that light to be distinguished? Kuinka tuon valon voi erottaa?
What is the quality of the light within the form? Mikä on aineessa olevan valon laatu? And what is the quality of the soul light? Ja mikä on taas sielun valon laatu? So the forces which control the soul, whilst dominated by form, become now the instruments of world service. Ne aikaisemmat voimat, jotka aikaisemmin kontrolloivat, ja sitten myöhemmin sielu tuli kontrolloivaksi, tulevatkin pikkuhiljaa maailman palveluksen instrumenteiksi. How can you see that? Millä lailla näet, että se tapahtuu? Little by little, more and more, the causal field is going to become the normal field of activity. Pikkuhiljaa kausaali kentästä tulee meidän aktiviteettimme kenttä. And the qualities from the light which is within the causal body is released. Ja pikkuhiljaa tuo valo, joka on kausaalikeossa, se vapautuu into the world service, maailman palveluun. Thus the crab is the one which is purifying the ocean, sillä rapu on se, joka puhdistaa tuota merta. The ocean of matter, aineen merta.
In our work we of course emphasize the higher qualities of each signs. Meidän työssämme tietysti korostamme näitä korkeampia olemuspuolia jokaisesta merkistä. The opposing sign for Cancer is the Capricorn ja ravun kääntöpuoli taikka sen vastamerkki on Kauris. So as well in Capricorn we look the light of initiation, kuten Kaurissa me katsomme vihkimyksen valoa, but in Cancer as well there is a great possibility, but within time, how these lights start to really draw within and start to create our consciousness as a true chalice for the Christ consciousness. Ja tuo prosessi tuo väistämättä ja vie meitä koko ajan kohti vihkimystilaa, jossa tietoisuuden malja rakentuu Kristustietoisuudelle. As a group we can imagine how we are standing together, working together. Ryhmänä voimme nähdä, kuinka seisomme yhdessä, teemme työtä yhdessä. And we are creating a certain type of light within the form. Ja myös me luomme erään tyyppisen valon, joka on muodossa. Through this space and time, we can try to sense the quality of that light that we are able to form. Me voimme pyrkiä tunnistamaan tuon valon laadun, jonka pystymme luomaan. This is the chalice, the lighted house that we are building. Tämä on se valotalo, jota me rakennamme. So let us now imagine how all these groups of lights around the planet are linked together during this time of the full moon. Näkäämme sisäisillä silmillämme, kuinka kaikki valoryhmät maailmassa ovat nyt linkkiytyneet. How we are linked together, kuinka me olemme linkkiytyneet. And also let us recognize those sisters and brothers who are now on the other side of the veil. Ja myöskin huomioikaamme ne sisaret ja veljet, jotka ovat nyt jo menneet toiselle puolelle verhoa. Now concentrate upon holding the mind steady in the light. Nyt keskittäydy ylläpitämään vakaasti valoa mielessäsi. This will involve renewed work in alignment. Se ylläpitää uudistunutta työtä virityksessä. And in the conscious refocusing of the mind towards reality.
ja tietoisuudessa uudelleen keskittäytymistä mielessä kohti todellisuutta. Can we expand our consciousness towards reality? Voimmeko ylläpitää tietoisuuttamme kohdistuneena todellisuuteen? This is about the inner activity. Tämä on sisäistä aktiviteettia. Conscious aspirant which ceaselessly turns its attention to the soul. Tietoinen aspirantti, joka järkähtämättä kääntää keskittäytymisensä huomionsa kohti sielua. Seeking identification with that soul. Etsien identifikaatiota sielunsa kanssa. Recognizing the light of the soul. Huomioiden sielun valon. And thus the alignment is carried forward of the personality with the soul, and the fusion can take in how the light of the matter and the light of the soul are fused together. Ja virittäytyminen kannetaan persoonan osalla kohti sielua niin, että persoonan valo, aineen valo ja sielun valo yhtyvät, fuusioituvat. And calling in the power which flows from the outer petals of the echoic lotus, speaking symbolically, the knowledge petals to the brain, ja jossa kutsutaan ulkoisesta ekoisen lootuksen terälehtien valon virtauksen kohti aivoja. To the brain consciousness, so that the brain is registering this fusion of light, niin että aivot rekisteröivät tuon valon fuusioitumisen. But it is the energy of the second tier of petals which must now be evoked. Mutta kuitenkin tuon toisen terälehtiryhmän energia on se, mitä täytyy kutsua. Those of love, wisdom, niiden terälehtien, jotka ovat rakkausviisausterälehtiä. Within the lighted house that Cancer builds, tuossa valotalossa, jota Rapu rakentaa. And now the inflow of the energy of love wisdom towards the personality. And which will start to enlighten the activity of personality and the actions of
personality. Ja tuo rakkausviisaus, joka alkaa värittää persoonallisuutta ja sen toimia. Do we recognize this love wisdom quality within the field of the group? Pystymmekö löytämään tuon rakkausviisaus laadun nyt ryhmässä? The group has knowledge because the experience within the group is very rich. Ryhmällä on tieto, koska sen kokemus, henkiset kokemukset ovat rikkaita. But let us demonstrate now the wisdom expressing love. Mutta demonstroikaamme nyt viisaus, joka ilmentää rakkautta. And thus we align with the light of the Christ ja me virittäydymme Kristuksen valoon. It's very interesting at this moment when we have the full moon. The full moon is going to be, or the sun actually is in the decree, which is indicating in the Sabian symbolism a very old man facing a vast dark space to the northeast. Missä kohdassa aurinko on Sabian symboleissa, se ilmentää miestä, joka kääntyy tai katsoo pimeään avaruuteen koillisessa. The keynote is fulfillment in transcending and changeless wisdom. Se ilmentää transcendentaalisesti muuttumatonta viisautta. This symbol describes the wise old man, an archetypal figure found in all systems of symbolism. Tämä symboli kuvaa vanhaa viisasta miestä, arkkityyppifiguria, joka löytyy kaikkialta symbolismista. In occult terminology, the northeast is the direction from which spiritual cosmic forces enter the earth sphere. Okkultistisessa terminologiassa koillinen on se suunta, josta henkinen kosminen voima laskeutuu maan piiriin. So we can all imagine that we are facing towards the northeast
towards this vast dark space. Voimme nähdä, kuinka me olemme kääntyneet kohti koillista ja katsomme tuota pimeää kohtaa. This is probably because the polar axis of the Earth is inclined by some 23 degrees away from the exact perpendicular to the plane of its orbit. Se ehkä johtuu siitä, että maa on kallistunut 23 astetta. Thus the actual pole of our globe not only differs from the permanent pole of the Earth's orbit, but constantly changes its direction, successively pointing to several large circumpolar stars during the so-called professional cycle or tropical year or great polar cycle, which lasts somewhat less than 26,000 years. Ja myöskin, että meidän pallomme osoittaa aina jotakin kiintotähteä tuon suuren tropikaalisen vuoden taikka suuren polaarisen syklin aikana, joka kestää 26 000 vuotta. As a group we can consciously use this kind of opportunity. Ryhmänä voimme aina käyttää näitä mahdollisuuksia. Because of this inclination of the polar axis, we have the phenomenon of seasonal change. Supposedly during the early Golden Age, no such change occurred. A perpetual spring reigned. Tuosta kallistumisesta johtuen vaihtuvat myös vuoden ajat, ja niin myöskin tuon kultaisen ajan sisällä ei tapahtunutkaan edellisen suuren aikakauden sisällä, ei tapahtunut noita muutoksia niin, että tuo sisäinen kevät oli läsnä. This is the traditionally spiritual state. Tämä on traditionaalisesti henkinen tila. The wise old man faces the changeless reality, the true north, which for us is located in a northeast direction. Tuo viisas vanha mies katsoo kohti muuntumatonta todellisuutta, todellista pohjoista, mikä meille kuvautuu koillisen suunnassa. He faces the great void, that apparent darkness, which is an intense light invisible to our senses. Hän katsoo tuohon suureen tyhjyyteen, näennäiseen pimeyteen, jossa on niin suuri intensiivinen valo, että se on meille näkymätön. As this is a fourth stage symbol in the fivefold sequence, there is as usual a hint of technique. Implied is that by consistently and for a long time meditating on the changeless and spiritual reality at the very core of all experiences, one can attain the supreme
and age-old wisdom. Tähän liittyy tekniikka, joka on pohdiskelu ja mietiskely muuntumattoman ja henkisen realiteetin läsnäolossa, jonka ytimessä kaikki kokemukset, joita ihminen on kokenut, se vie meidät kohti ylimaallista ja ajatonta viisautta. We see in the simple a way beyond appearances. Me näemme symbolin, joka vie meidät ilmennysten toiselle puolelle, and toward permanence in truth, ja kohti totuudessa olevaa jatkuvuutta. And we keep our focus on this void, in this intense supreme light. Me pidämme keskittäytymisemme tuossa intensiivisessä ylimaallisessa valossa. Now the sun is conjuncting with Sirius. Myös aurinkomme on tällä hetkellä Siriuksen kanssa konjunktiossa. Sirius, which is the star of initiation, the star of sensitivity. Sensitiveness is really related strongly to the energies of Cancer. Sirius-tähti, joka on vihkimyksen ja sensitiivisyyden tähti, ja tuo sensitiivisyys liittyy myöskin ravun laatuihin. This energy of Sirius is making mundane holy. Siriuksen energia saa aikaan pyhittymisen arkipäiväisessä. And this is a strong, very powerful conjunction. Ja tämä on vahva ja voimallinen konjunktio. And very meaningful that it happens on the day of the full moon or on the time of the full moon. Ja se on merkityksellistä, että se tapahtuu nyt täydenkuun aikana. So we can contemplate its meaning. Voimme pohdiskella sen tarkoitusta. The Cancer, which is the sign where the moon is very strong. Now this higher sun even gives the light upon this moon. Ja nyt kuu, joka on tärkeä ravussa, yksi sen hallitsijoista, nyt myöskin korkeampi aurinko heittää valonsa tuon kuun päälle, aineen päälle. During this time, it would be wise now to use this conjunction
and realize that there are very high and deep energies, supernal energies, which are affecting our lower life. Ja nyt meidän tulisi olla tietoinen, että tuo ylimaallinen valo vaikuttaa tähän alempaan luomakuntaan ja alempaan elämään. As J.K. said that it is like the sacred door is opening during the full moon. So let us remember now this conjunction. Muistakaamme nyt tuota konjunktiota tämän täyden kuun aikana. DK sanoi ikään kuin salainen ovi avautuu täyden kuun aikana. And let us relate ourselves to the star of Sirius. Nyt virittäytykäämme Siriuksen tähteen, align with that energy which is pouring. Ja virittäytyen siihen energiaan, joka virtaa alas.
When we talk about the energies pouring from Sirius, they are so high qualities and so high frequencies that only the group can respond to them or somewhat being able to use them. Ainoastaan ryhmä pystyy käyttämään jollakin tavalla näitä korkeita energioita, jotka vuodattuvat Siriuksesta. So let us be aware of that we are now able to be a lens for these energies. Olkaamme tietoisia, että me voimme olla jonkunlainen linssi näille energioille. At least in our consciousness, ainakin tietoisuudessamme, that they could be generated into the benefit for humanity, niin että ne voisi laskeutua ihmiskunnan hyväksi. Because the energy of the Sirius is burning away the trust. Sillä Siriuksen energia polttaa kaiken vanhan kuonan. She is the scorcher. Hän on kärventäjä. And we can consciously make a bridge to the next full moon, which is in Leo, and that is traditionally the time when the hierarchy is turning towards the star of Sirius. Sillä 1 kuukauden päästä, jolloin Leonan täysikuu, hierarkia kääntyy tietoisesti kohti Siriusta. So thinking about these two rulers of Cancer, the Moon and the Neptune, let us align a little bit with them. Nyt ajatellen näitä kahta hallitsijaa, Kuu ja Neptunus, kääntykäämme hetkeksi virittäytyen niihin. Like Leo, which is ruled in all its three expression, orthodox, esoteric and hierarchical by the sun, Cancer is the only other sign which is ruled by only one planet, though in orthodox astrology the moon is substituted for Neptune because it is the form nature which is dominant in the longest stage of human unfoldment. Leijona, joka hallitsee sen kaikessa kolmessa ilmennyksessä, ortodoksinen, esoteerista ja hierarkista aurinkoa, Rapu on ainoa muu merkki, jota vain yksi planeetta hallitsee, vaikkakin ortodoksisessa astrologiassa Kuu on korvattu Neptunuksella, koska se on muotoluonto, joka on hallitseva ihmiskehityksen pisimmässä vaiheessaan. Just as esoterically it is the feeling sensitive nature which dominates the average man. Kuten esoteerisesti tunneherkkä luonto hallitsee keskivertoihmistä. It is with this stable tendency that the disciple has to wrestle. Ja tämä sitkeän taipumuksen kanssa oppilaan on taisteltava. The Neptune is ruling in esoteric and hierarchical levels. Neptunus hallitsee ravussa esoteerisella ja myöskin hierarkisella tasolla. Neptune is also or expressing the Christ. Neptunus myös ilmentää Kristusta. The
Christ is veiled in cancer. Kristus on ravussa kätkettynä. Average humanity is not yet fully equipped to bear the full range of these impacts, to handle them constructively, or to transmute them and interpret them accurately. Keskivertoihmiset ja ihminen ei ole vielä täysin varustettu kestämään näiden vaikutusten täyttä määrää, käsittelemään energioita rakentavasti tai transmutoimaan niitä ja ymmärtämään niitä tarkasti. Upon the path of discipleship and along the line of esoteric development, one of the major difficulties and great problems of the disciple is his extreme sensitivity to impacts from every side and his rapid ability to respond to contacts coming. Oppiluuden polulla ja esoteerisen kehityksen varrella oppilaan eräs pääasiallisista vaikeuksista, hänen suurista ongelmistaan on äärimmäinen herkkyys vaikutuksille joka puolelta ja hänen nopea kykynsä vastata kontakteihin. To respond to these contacts which are coming. Vastata näihin kontakteihin, jotka tulevat. From all points of the compass, kompassin kaikilta suunnilta. From every angle of the zodiacal wheel, zodiakin pyörän joka kulmasta. From that which is within as well, sieltä mikä on yhtä lailla sisältäpäin tulevaa. From that which is without, ja tietysti mikä on ulkoapäin tulevaa. From that which lies above, sieltä mikä on yläpuolella, and below, ja alapuolella. Upon every hand, as the old commentary expresses it. Joka kädellä, kuten vanha kommentaari sen ilmaisee. It is also as difficult and hard for the average student of modern times to grasp the mass consciousness of cancer as it is for him to grasp the group awareness of the universal consciousness of Aquarius. Samoin modernin ajan keskiverto-oppilaan on yhtä vaikeaa ja kovaa ymmärtää ravun massatietoisuutta, kuten hänen on vaikea ymmärtää vesimiehen ryhmätietoisuutta tai universaalia tietoisuutta. Could we try to expand our awareness towards the mass consciousness within spiritual life? Pystyisimmekö me virittäytymään massatietoisuuteen, joka on henkisessä elämässä? And to this final development, humanity is hierarchically related by the moon, veiling Neptune. Ja tähän lopulliseen kehitykseen ihmiskunnan on hierarkisesti liittänyt kuu, jota Neptunus verhoaa.
The unveiled Neptune relates Cancer to no other constellation or sign. Veroton Neptunus ei liitä rapua mihinkään muuhun konstellaatioon tai merkkiin. This fact is of very great importance, because it indicates the fact that when a man is an initiate, tällä asialla on hyvin suuri merkitys, koska se kertoo tiedon, että kun ihminen on vihitty, he does not react to ordinary feeling, sentiment or to personality relations as they express themselves in pleasure or pain. Hän ei silloin reagoi tavallisiin tunteisiin, tunteellisuuteen tai henkilökohtaisiin suhteisiin, kuten ne ilmenevät mielihyvässä tai tuskassa. All these are surmounted, and eventually the watery life of emotional reaction is superseded by the life of true and of inclusive love. Kaikki nämä on ylitetty ja lopulta emotionaalisen reagoinnin vetinen maailma on syrjäytetty todellisen ja kaiken kattavan rakkauden elämältä. Soul control esoterically, the moon and all traces of Neptunian life. Sielun kontrolli esoteerisesti pyyhkii pois kuun ja kaikki neptusnaisen elämän jäljet. The initiate is no longer ruled by the mother of forms or by the god of the waters. Vihitty ei ole enää muotojen äidin tai vesien jumalattaren hallitsema. When the waters break and are carried away, kun vedet murtuvat ja ne viedään pois, the mother gives birth to the son. Äiti synnyttää pojan. And that individual spiritual entity then stands free. Ja tuo yksittäinen henkinen olento on vapaa. I would ask you to ponder upon this point, says Master D.K. Pyytäisin teitä pohtimaan tätä kohtaa, sanoo mestari D.K.
Cancer relates us to the cardinal cross. Rapu yhdistää meidät kardinaaliristiin. The cardinal cross is so mysterious. Kardinaaliristi on erittäin salaperäinen. Also why both Cancer and Capricorn are so little understood by modern astrology. Ja myös siksi, että Rapu ja Kauris, niitä ymmärretään hyvin vähän nykyaikaisessa astrologiassa. Why in the last analysis only the initiated sons of God can grasp the significance of the four signs which comprise the cardinal cross. Ja miksi viimeisessä analyysissä vain Jumalan innoittamat pojat voivat ymmärtää kardinaalin ristin muodostavien 4 merkin merkityksen. Or understand the relation which exists between the 4 major divine energies. Tai ymmärtää näiden 2 välisen suhteen tärkeimmät jumalalliset energiat. Nämä 4 energiaa, which pouring through the 4 arms of this cross, jotka vuodattautuvat tämän ristin 4 sakaran läpi, producing the vortex of force, a synthetic force, jotka tuottavat voiman pyörteen, synteettisen voiman. And constituting that pool of pure, fiery light, muodostaen tuon puhtaan tulisen valon lähteen, through which all those who take the higher initiations must eventually pass, jonka läpi kaikkien niiden, jotka ottavat korkeamman vihkimyksen, täytyy lopulta kulkea läpi. Those taking the first 2 initiations must tread the path as it passes through the burning ground. 2 ensimmäisen vihkimyksen suorittavien on kuljettava polkua tuon palavan maan läpi. Those taking the high initiations have to plunge into the sea or pool of fire. Ja ne, jotka ottavat korkeammat vihkimykset, heidän täytyy hypätä mereen ja tuohon tuliseen lähteeseen, which is essentially the fire of God, joka on pohjimmiltaan Jumalan tulta, as it has been cleansed from every aspect of the material form through the complete purification of desire, joka on puhdistanut materiaalimuodon kaikista sen puolista täydellisen puhdistuksen avulla. These interlocking energies, which are increasing and transforming, which play through, traverse, return, stimulate, and energize every part of our solar system.
nämä yhteensulautuvat energiat, jotka lisääntyvät ja muuntuvat, jotka pelaavat, kulkevat, palautuvat ja stimuloivat ja energisoivat aurinkokuntamme koko järjestelmän. They only evoke conscious response where the vehicle of expression and of response is adequate to the impact. He herättävät tietoisen vastauksen vain silloin, kun ilmaisun ja vasteen kantaja on riittävästi tuon vaikutuksen kannalla. Cancer in one sense is expressing us the shadow of the past. Jollakin lailla rapu ilmentää menneisyyden varjoa. But it is also expressing the transformation of the mass consciousness into the inclusive consciousness of the disciple. Mutta se ilmentää myöskin massatietoisuutta, joka kääntyy kohti yksilökohtaista tietoisuutta oppilaassa. In very high sense, the Lord Maitreya is able to generate these energies of higher cancer. Mutta Herra Maitreya pystyy kanavoimaan näitä korkeita ravon energioita. We must remember that the creative hierarchy of cancer is on the verge of liberation. Meidän täytyy muistaa, että ravun luova hierarkia on jo vapautumassa. So we will now start to prepare ourselves very consciously to the coming full moon moment. Nyt käännymme hyvin tietoisesti kohti täyden kuun aikaa. Remembering that what Master DK said, that he is going to help the groups during the full moon. If we only do our part and gather together during the exact time, jos vain kokoonnumme oikeaan aikaan. So let us align with Master DK. Virittäydymme mestari DK:hon. And we are aware of his lighted house on Himalayas ja olemme tietoisia hänen valotalostaan Himalajalla. And we align ourselves with the forces of Christ. Virittäydymme Kristuksen voimiin. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Align this
line that you are walking. Virittäydy tuohon linjaan, jota sinä kävelet. And to your master in your heart. Ja mestarisi sydämessäsi. We salute the Great White Brotherhood. Tervehdimme suurta valkoista veljeskuntaa and the following Johans of the race ja sädemestareihin. Master Moria. Master Kutumi. Master Paul Venetian. Master Seraphis Bay. Master Hilarion. Master Jesus. And the unnamed seventh ray Johan. And three great ones, the Bodhisattva, the Manu and the Mahachohan. And our Father in Shambhala ja isämme Shambhalassa.
Let us now gather at the feet of the Lord of Love. Kerääntykäämme nyt rakkauden Herran jalkojen juureen. And with his hierarchy ja hänen hierarkiansa, being very aware of this great moment and the spiritual opportunity for all of us. Ja tästä suuresta mahdollisuudesta, henkisestä mahdollisuudesta, joka on nyt edessämme. Remembering the star of Sirius, muistaen myös Siriuksen tähden. And the whole idea in Cancer to bring the hind to the holy place, jossa tuomme tuon kultaisen peuran pyhään paikkaan. Using the arrow of intuition, jossa käytämme intuition nuolta. And our learning in Cancer is to be disattached to one's success. Ja meidän tehtävämme on oppia tulemaan kiinnittämättömäksi onnistuksistamme. And let us hold strongly our inner focus upon the lighted house. And we start silence ja aloitamme hiljaisuuden.
Happy full moon moment to everybody. Oikein ihanaa täydenkuun hetkeä kaikille. And we can always use the opportunity as well to really consciously link us to the next full moon. Me voimme tietoisesti nyt linkkiytyä myös seuraavaan täyteen kuuhun. Thus these full moons are very strongly related together. In one sense, these two signs, the Cancer and the Leo, is forming symbolically the great marriage, the hero's karmos, the moon and the sun coming together. Toisaalta voimme nähdä, että nämä kaksi merkkiä, rapu ja leijona, muodostavat hieros kaamoksen, tuon taivaallisen avioliiton. Thus the Cancer is ruled by the moon and the Leo is ruled by the sun, the marriage of the moon and the sun. Sillä rapu on kuun hallitsema ja sitten leijona taas auringon. The keynotes of this sign Cancer can be expressed in the biblical phrase. Tämän merkin ravun avainsanat voidaan ilmaista raamatullisilla lauseilla. The Spirit of God moved upon the face of the waters. Jumalan henki liikkui vesien päällä. DK asks, does it in reality mean anything specific to you? Mestari DK kysyy, tarkoittaako se todellisuudessa mitään erityistä sinulle? The Spirit of God moved upon the face of the waters. Jumalan henki liikkui vetten päällä. You might reply by saying that it means God moved in substance. Saatat vastata vastaamalla sanomalla, että se tarkoittaa, että Jumala liikkui aineen päällä. And produced by moving the outer tangible forms, ja tuotti liikkunnallaan aineellisia ulkoisia muotoja. But does that truly convey to you an intelligible truth? Mutta välittääkö se todellisuudessa sinulle ymmärrettävän totuuden? In Cancer, God breathed into man's nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ravussa Jumala hengitti ihmisen sieraimiin elämän hengen, ja ihmisestä tuli elävä sielu. In these words, you have established the relation which exists in the mind of a God between spirit, the breath of life, the soul, consciousness, and man, the form. Näiden sanojen avulla olet vahvistanut Jumalan mielessä olevan suhteen hengen, elämän henki, sielun, tietoisuus ja ihmisen muodon välillä. However, does that statement convey an intelligible concept to your mind? Saako tämä lausuma kuitenkaan mielesi ymmärtämään käsitettä? I think not, because the synthesis of the final relation is beyond the average grasp and its linking. Mielestäni ei, koska lopullisen suhteen synteesi on keskimääräisen käsityksen toisella puolen, or essential unity, lying as it does outside of consciousness and known reality, takes place first of all in this sign. Tai olennainen yhtenäisyys valehtelee, kun se tapahtuu tietoisuuden
ja tunnetun todellisuuden ulkopuolella, kuten tapahtuu tässäkin merkissä. One of the most ancient of the signs and one of the first to be recognized, yksi vanhimmista merkeistä ja yksi ensimmäisistä, and established as an influencing factor by ancient humanity, joka muinainen ihmiskunta tunnisti ja vahvisti vaikuttavana tekijänä.
we can shed light upon the idea. Still, this great idea, I built a lighted house and therein dwell. Voimme valaista edelleen tuota voimallista mantraa. Minä rakennan valotalon ja siellä asun. This work which is taking place during the many millions of years. Tuo työ, jota teemme monta miljoonaa vuotta. And as members of humanity, helping as well the greater family, the human family, to gain the state of its causal field one day. Ja myöskin jäsenenä ihmiskunnan perheessä autamme ihmiskuntaa saavuttamaan tuon tilan jossakin vaiheessa. The great invocation is one of those great tools what is asked for us to sound every day, and which is, according to DK, helping humanity in the ways that we cannot imagine. Suuri invokaatio on se, jota mestari DK on viitannut, jota lausumalla joka päivä saa aikaan vaikutteita, joita me emme pysty edes kuvittelemaan. Ne ovat niin suuria. So great invocation.
And now, dearest friends, we have reached the end. Nyt, rakkaat ystävät, olemme tulleet tämän lähetyksen loppuun. Let us send our blessings around the world. Lähettäkäämme siunauksemme ympäri planeetan. Imagining how every country, every nation are successful in building the Antakarana. Between these lower worlds and higher, näkäämme, että jokainen kansakunta onnistuu rakentamaan Antakaranan alemman ja korkeamman maailman välillä. We imagine the great network of golden triangles covering the planet. Näemme kultaisten kolmioiden verkoston kattavan koko planeetan. And these Syrian energies pouring in now via the group of aspirants and disciples and initiates. Ja tuo Siriuksen energia vuodattojen aspiranttien ja oppilaiden ja vihittyjen kautta. We imagine the human family, that it has come in peace. Näemme, että ihmisperheemme on tullut rauhantilaan, and the Christ is ruling and reigning. Ja niin, että Kristus hallitsee. And we give our gratitude to all helpers, inner helpers. Annamme kiitoksemme sisäisille auttajille, our brothers and sisters, all light workers around the world, siskoille ja velillemme, valotyöntekijöillemme ympäri planeetan, in outer and inner planes, ulkoisilla ja sisäisillä tasoilla. And to angels, enkeleille, who were helping us, jotka meitä auttoivat. The Great White Brotherhood, suuri valkoinen veljeskunta. The Christ, our eldest brother, Kristus, vanhin veljistämme. Our Mother, Holy Spirit, äitiämme, Pyhä Henkeä. And our Father in Shambhala, isämme, joka on Shambhalassa. Many blessings, lots of love to everybody. Paljon siunauksia, paljon rakkautta kaikille. And very blessed time of the full moon. Ja todella oikein siunattua täyden kuun aikaa kaikille. Namaste. Kun voimaton maa sun veisi mukanaan, mä missä lienee